Rampo pelkää sahaa, niin. Rampuli. Tossa on oksia myöskin. Hyvin lähti muuten husvarma käytön. Mitä se sanoo? Puoli vuotta seissut tossa saatana. Metsuri. Rampo, älä tärise. Rampo pelkää moottorisahaa. Mikä siinä on, että se pelkää sahaa? Siis se tärise. Rampo, niin. Rampo pelkää sahaa. Mikä siinä on? Niin. Rampuli. Voi rampulia. Hyvin lähti. Mitä sä oot kauas on seissu? Koko talo. Niin. Vettä, etkä nykässä vissi jo 2-3 kertaa. Savumerkkejä, Rampo makaa siinä, pojat on väsyksissä. Autto nikkärsin patukkakin. Nousi heti 8, kun veti yhden, että ei hätää. Ty seuraatte, ne sokerit laske kriittiselle tasolle. Näin. Kaljaakin on vielä. Näin tuli täydennystä. Jos tässä tunnin vielä käpää. Ei vittu, tulee savut saatana silmille. Ai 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 ai. Rampo siinä. Sauhut menee rampon yli, älä hengitä myrkkyä. Joo, täällä ollaan. Hyvin mennyt tää päivä. Mitähän ne kellot on? Olisiko kohta 4? Tää kellohan voi olla ihan mitä vaan. Näin. Vittu, kohta laitetaan noin kaikki kerralla tuohon perikäneen, niin rupee löytymään savumerkkejä. Siellä on joku käristänyt makkaraa. Ja ruttu. Ruttu. Näin. Rampo väistäs vähän. Hep. Väistäs vähän. Noni, hyvä. Mikä vittu siinä on? Aina ne savot tulee metsin kimppuun. Tai näihin kuviin. Tavuja perkele! Nyt joutuu vetää jo tällaista. 5,5 sokerit, kun vähän touhus tossa. Makkaraa syötiin tossa ja siellä on makkaravaras tuolla. Tuo musta murjaani kattoo siellä, kun Matti käristää makkaraa. Joo, kohta noin heittää tonne savumerkkejä. Elojäämispatukka Laslolla. Sokerit 5,5. Ei vielä paniikkia, mutta nyt tonne vedettä vähän muutakin kuin kaljaa. Näin. Näihin kuviin. Taas kohta jatketaan.